Tervepä terve kaikki katsojat. Se olisi taas Pekko 13 täällä ja pelataan Hiltsiksin kanssa Skywarsia. Ja nyt mikki toimii. Joo. Hypätään. No, nyt. Hyppäsin jo. Ja tulit samaan. No aivan saatan, niin kakkaa hommaa, että hukkuu. Mitä se? Tää on tää mappi. Joo, tää on tää mappi. Sä et ainakaan mun vieressä. Se on tosi pitkä. Joo. Totta rastavaa, miksi te niinku ekana teet tätä maata ja sit vasta otat tänne pelaajia? En mä tiedä. Se olisi paljon parempi. Niin. Nyt sain hyvän miakan alku ja kaikkea. Joo, mäkin sain tosi hyvän miakan. Kaikkialaista. Niin, mä sain puun miakan. Mä viitti kuvaa niin melusta. Mikset? Liian melusta. Okay. Varmaankin. Mun mielestä täällä on aika melusta kuitenkin. No lähettäkää mulle kommentteihin, jos haluatte, että mä teen Hiltsiksin kanssa videoita silloin, kun niillä on tommonen hirveä metalli tuolla. Niillä niin. Ei mun oo pakko pelaa. Niin mä sit tipun heti. Niin mä sit... Joo. Ai tipuit? Melkein tipuin heti tommoseen kolantit. Onneksi tipuit. No, nyt tappo. Ja tappo. Käännät tapoit. Jonkun kaka, jopa. Okei, ei pitäisi sanoa varmaan nöboksi. Kuitenkin se oli suomalainen. Sä haukuit suomalaista. No, Hiltsiks, hei oota, mä tuun sinne. Oota Hiltsiks siellä, mä pääsen sinne nopea. Joo, mä ootan, mä en tiedä missä oot. Mä tuun täältä nyt sinne sille keskilinjalle tai sinne. Sä oot vaihtanut skiniä. Enhän. Ei kun se et ole sinä! Mä olin sua mä olin silleen, sä oot vaihtanut skiniä. Ei sillä mitä ihmettä. Mä tipuin. Tiput vai? No joo, vedät sen matsin. Mä tapoin sen. Mä tulin se takalta ja... Hyvä, mä laitan sen laavaan, mutta se tiputti sitten. Joo. Mä tapoin ainakin yhden tyypin. Eiku 2 tyyppiä joo. No ei, mä en ois kyllä voittanut sitä silleen. No joo, se olisi ollut vaan parempi. Se on vaan parempi, että minä kuolen sinun kannaltasi. Joo. Okei, täällä on enää joku 1 mukaan. Mä en siltikään saanut sille mitään OP-kamaa. Okei. Ois kiva kun löytäis. Multa ois saatu Iron miakkakin. Ok. Oi vitsi, missäkään se on? Ei vitsi, se on vaan, se on pieni. Tuolla se on. Ja mä taistelen sitä vastaan mitään. Mun tyyppiä siellä on enää jäljellä. Toi 1, mutta sillä on Bobby, niin se on vähän vaikeampi. Sä voitat sen, et voi. Niin. No silleen. I can't do it. I can do it. No anna mun lumipalloa tikkusen. Ihan vähän vaan.
Jes, mä voitin sen! Jes, ja se olisi tämänkertainen video siinä ja näen sit seuraavan videon parissa. Se on varmaan jotain Survival Gamesia tai jotain, mutta näitä olisi ollut siinä ja se olisi nyt tällä kertaa. Moi moi!